Morjens, se olisi taas Apassilan asiaa. Seuraavaan leffaan, joka on totta kai 1994 valmistunut Street Fighter ohjaajana semmonen veijari kuin Steven E. D. Souza. Ei sano mulle yhtään mitään, ei yhtään mitään. Joten tässä sitten tää itse leffa. Suomi DVD, Bison niminen diktaattori on ottanut niin helvetisti panttivankeja ja pyytää siitä 20 miljardia massia. Ja AN-joukot sitten lähetetään ratkomaan se tilanne, ja AN-joukkojen johtaja on Guile niminen tyyppi, jota esittää Jean-Claude Van Damme. No, pian sitten kuvioihin astuu myöskin hahmot nimeltä Raiju ja Ken, jotka ovat rikollisia. Ja he myyvät niin sanotusti leluaseita Sakat-nimisellä äijällä. Ja kesken tämän asekaupan, niin Kyle joukkoinen hyökkää sinne ja pidättää Sakatin ja sitten Kenin ja Raijun. Sakat on muun muassa semmonen jätkä, joka hoitaa Bisonille kaikki aseet, ja Bisonilla niitä aseita sitten riittää, että hän pystyy puolustamaan omaa tonttiaan. No, pian ne huomaa, että Ken ja Raiju ei tule toimeen alkuunkaan Sakatin joukkojen kanssa, joten he päättää sitten värvätä joukkoihinsa avuksi Kenin ja Raijun. Muun muassa silleen, että he porukalla lavastavat sitten Gailen kuoleman, eli Van Dammen kuoleman, että he pääsisivät lähemmäksi Bisonia. No, tää juonihan oli nyt sitten tässä. Totta kai tässä on niin vitusti siis sivujuttuja, jotka ei nyt itse asiassa sattunut kiinnostamaan hevon vitun vertaa. Joten elokuvahan oli todella huono. Mun teki pahaa katsoa tätä elokuvaa, koska tässä pistettiin ihan kirjaimellisesti rahaa suoraan saatana viemäristä alas. Ihan hirveä elokuva. Ei vittu, siis mä en tiedä, kelle tää on oikeesti suunnattu. Tää dialogia oli ihan oikeesti kuin jollekin 5-10-vuotiaille kakaroille suunnattu semmoista pilipalipaskaa. Mut silti tässä leffassa oli sen verran väkivaltaisia kohtauksia, että tää oli kuitenkin K-13, PG-13. Ja kun sä varmaan ymmärrät, että kun se on PG-13 ja pitäisi jotain väkivaltakohtauksia tulla, niin siinä on aina se yksi vaihde jätetty pois, eli siinä ei ole käytännössä tai ei olekaan yhtä ainuttakaan graafista kohtausta missään. Ja sä voit kuvitella tämän leffakokemuksen, kun tää on semmoisella lapsellisella dialogialla sekoiteltu paskakasa. Ja sit koitat katsoa tätä leffaa silleen vakavissaan. Mä en pystynyt ottaa sitä missään kohtaa vakavissaan. Tässä ei ollut yhtä ainuttakaan mielenkiintoista hahmoa tässä elokuvassa, johon mä olisin voinut edes vähän tarttua. Mua käy sääliksi Rauli Juliaa, joka esittää siis Bisonia tässä. Tämä elokuva meinaan jäi hänen viimeisekseen. Hän kuoli syöpään pian elokuvan kuvausten jälkeen, ja niin loistava näyttelijä kuin Rauli Julia oli, niin hän oli oikeasti tyylin ainoa veijari tässä, jolla oli edes jonkinnäköistä intoa. Lopetetaan tosta leffasta. Tää oli niin siis, jumalauta, tää oli niinku esimerkiksi Honda, tää japanilainen sumopainija, siis voi vittujen kevät, sanon suoraan, se kun se löytää sen nyrkkeilijän kanssa toisensa, ja ne on niin samalla aaltopituudella, ne on niin vitun ärsyttäviä. Tää on muuten ensimmäinen kerta, kun mä alan ihan tosissaan kiroilemaan näissä arvosteluissa. No, tää ei varmaan ole kellekään yllätys, että Dammella oli helvetinmoinen kokaini-ongelma tän kuvaston aikana. Ja se kyllä näkyy, mulla ei ole harmainta aavistustakaan, mitä toi Damme tekee tässä leffassa. Sillä
Ensinnäkin se aksentti, jota se paukuttaa meneen tässä, niin mä en tiedä mitä maata se on. Jenkkilää se ei ainakaan ole. Ja se on niin vitun huonoa. Voi Jessuksen kevät. Se on niin huono. Damme on tässä todella huono. Se ei näytä edes mitään varsinaisia temppuja tässä, vaan se vähän potki ja lopputappelussa totta kai mukana, mutta tämä elokuva, se on niin huono, että se lopputappelukaan ei pysty tekemään tälle elokuvalle ei millään tavalla niin kuin mitään. Ketäs muita tässä näyttelee? No, siihen aikaan, kun tämä leffa kuvattiin, niin Van Damme seurusteli semmoisen tyypin kanssa kuin Kylie Minogue. Niin Kylie Minogue muun muassa näyttelee tässä Gammy-nimistä hahmoa. Hän on siinä, okei, kaunis nainen, näytellä ei osaa pätkääkään. Mutta eiköhän se nyt ole ihan selvä, minkä takia hänet on tähän leffaan otettu. Hei, tässähän näytteli myöskin semmonen jätkä kuin Wesley Studi, joka on varmaan ihan jokaisessa intiaanileffassa, mitä Hollywoodissa valmistetaan. Se on semmonen legendaukko, että hän näytteli Sagattia ja ei hänkään pystynyt tätä millään tavalla pelastamaan. Tää leffa on yksi turhake. Tälle rahalle olisi varmasti keksinyt jotain ihan muuta. Tähän samoihin ajankohtiin hän oli myöskin semmonen leffa kun Mortal Kombat, jota myöskin sitten myöskin tolle Dammelle tarjottiin, mutta Damme ei siihen sitten myöhemmin enää suostunut. Mä olisin toivonut, että tää olisi voinut olla myöskin semmonen leffa, että hetkonen, vedetään ihan mutkat suoriksi ja aletaan, tehdään semmonen, koska tämähän perustuu itse asiassa peliin. Tää pelihän on semmonen näin, missä kaksi ukkoa tappelee vastakkain, niin tästä olisi voinut tehdä hyvinkin turnauselokuvan silleen näin, että olisi kaikki sensuurit jätetty vittuun ja vedetty ihan kunnon väkivaltameininkillä, mutta kun ei niin ei. Jätetään tää leffa nyt tähän, mä en enää jaksa. Tää leffa ei ollut hyvä, joten tähtiä tälle tulee tasan yksi, ei enempää. Ja seuraava leffa olisi vuonna 1995 valmistunut Sudden Death, paremmin Suomessa tunnettu Äkkikuolema, joka on Peter Hyamsin ohjaama elokuva. Peter Hyams on muun muassa ohjannut Schwarzeneggerille End of Daysin ja sitten myöskin aikaisemmin arvostettu Time Cop on Peter Hyamsin käsialaa. Okei, no itse juoni. 1995 käydään jääkiekon Stanley Cupin loppuottelun Game 7 Pittsburghissa. Ja Pittsburgh Penguins vastaan Chicago Blackhawks peli. Ja Van Damme esittää entistä palomiestä Darren McCordia tuossa, joka on niinku tämän Pittsburghin hallin jonkinnäköinen vartiomies ja semmoinen yleistoimimies, joka hoitaa kaikkea siellä. Ja hän sitten vie lapsensa sinne itse finaalipeliin. Ja sitten sinne finaalipeliin tulee myöskin USA:n varapresidentti katsomaan sitä. Ja se alkaa silleen, että puoli tuntia rakennellaan semmoista, että terroristit ottaa NS-panttivangikseen ton varapresidentin. Ja sitten toi Van Dammen esittämä Darren McCordy alkaa sitten vähän niin kuin ratkomaan sitä terrorismitilannetta siellä. Ja juonihan on periaatteessa siinä. Mä en viitti hirveästi spoilata, mä oon sen jo luvannut, että saatte sitten itse katsoa. No puhutaan sitten itse elokuvasta. Oli
elokuva oli oikeastaan, elokuvahan oli ihan ok. Ei mulla ollut tästä silleen mitään pahaa sanottavaa. Juoni on siis, se on ihan suoraan sanottuna ripoffi Die Hardista. Tää on vaan sijoitettu jääkiekkopeliin ja siihen jääkiekkoareenalle. Tää kaikki tapahtuu siellä. Ja kaikki muuten on periaatteessa ihan samaa. Tähän on sitten pari lapshahmoakin sijoitettu ja ne oli itse asiassa yllättävänkin vähän ärsyttäviä. Ne ei ärsyttänyt mua oikeastaan lainkaan. Ne oli itse asiassa ihan hyvin kirjoitettu tähän leffaan. Mitäs Damme? Damme oli Damme. Sieltä tuli ne potkut ja lyönnit, kaikki niin kuin pitää tulla, mutta kun toi itse elokuvan aihe on mulle vähän niin, että okei, jääkiekko. Montako leffaa jääkiekon ympärillä nyt on tehty. Mutta kun tää itse jääkiekkohan ei tässä sitten näyttele muuta kuin, että tää on vaan se peli, minkä aikana tää kaikki tapahtuu. Siellä näytetään itse jääkiekkoa sillä aika vähän. No, jääkiekkofaneillähän tää on ihan varmasti suunnattu, koska tässä hän näyttelee myöskin jääkiekkoilijoita. Muun muassa Luke Robitaille näyttelee tässä. No, mitäs sitten pahiksista? Pahiksista täytyy sanoa, että siellä on semmonen jätkä näyttelee pääpahista kuin Powers Booth. Rauha hänen sielulleen, hieno näyttelijä ollut. Ja mutta ei hän kyllä ole parhaimmillaan tässä. Vaikka hän on ihan ok, välillä jopa ihan loistava. Mutta kuten sanoin, tämä aihe on vähän semmoinen, että näitä leffoja, tämän tyylisiä leffoja on tehty miljoonittain. Niin yritä sieltä sitten kaivaa just tämä sudden death sieltä, että ai niin, tämähän oli se hyvä. Joten tämä vähän niin kuin putoo sinne väliin. Joten vähän vaikea alkaa taas silleen. Tiedätkö sä, kun tämmöiset peruselokuvat, mitkä putoo vähän väliin, niin niistä on niin vaikea sanoa yhtään mitään. Toimintakohtaukset oli hyviä. Okei, tässä oli semmoinen yksi vähän hölmö toimintakohtaus, missä se Damme tappelee maskottia vastaan, joka on vielä nainen. Ja tää on mulle jotenkin niin mysteeri, että miten vittu se ottaa siltä maskottilta noinkin pahasti nuljoon, ottaa huomioon, että ne liikkeet, mitä maskotti tekee, ei ole ihan hirveän helppoja tehdä se puku päällä. Olis vittu otettu se puku pois ja annettu se mimmin kiskoa turpaan Dammea, niin olisi voinut olla jopa ehkä mielenkiintoisempi. Mutta en kai mä tästä sen enempää ala puhumaan. Lyödään sitten tähdekehiin ja tähtiä tulee 3 kappaletta. En edes harkinnut enempää. Tää oli vähän semmonen semmonen leffa, joka putoo väkisin johonkin semmoiseen, että siellä on miljoona muuta samanlaista. Joten ei tässä mitään. Mehän siirrytään seuraavaan elokuvaan. Ja se on totta kai 1996 valmistunut The Quest. Mulla on tää saksalainen 3C:n Blu-ray tossa. Ja kyseisen leffan hän on ohjannut semmonen veijari kuin Jean-Claude Van Damme. Kyllä, kyllä. Hän on ohjannut tämän elokuvan ja hänellä on yksi toinenkin elokuva, jonka hän on ohjannut nimeltä Eagle Bath tai Soldier tai Full Love. Riippuu taas kerran siitä, että missä on julkaistu. Mutta ei mitään, me aletaan taas käymään juonta läpi. Van Damme esittää semmoista veijaria kuin Christopher Dubois, joka on New Yorkissa sellainen ihme nilkki kautta taskuvaras kautta mikäliä. Varastelee kaikkea mitä vaan keksii.
Ja poliisit hän pääsee hänen perään, niin hän karkaa satamaan. Ja sattumien kautta hän tippuu semmoiseen laivaan, mikä on täynnä sitten aseita, ja hän joutuu aseiden salakuljettajien potskiin, ja hänestä tulee siellä jonkinnäköinen orja, eikä siinä kauaa mene, kun tulee semmoinen hahmo kuin Lord Edgar Dobbs, joka sitten pysäyttää sen aseen salakuljetukseen ja alkaa semmoinen pikku kähinä, ja sitten Dubois, eli Damme, eksyy sitten niiden matkaan. Pian selviää sitten, että tämä Lord Edgar Dobbs on vähän semmoinen nilkki itsekin. Ja he menevät taimaalaiselle saarelle ja Van Damme myydään niin sanotusti sinne orjaksi. Ja aikaa taas tässä kuluu. Ja Van Damme tekee siellä saarella näitä hanttihommia. Mutta samalla hän sitten pääsee pikkuhiljaa niiden johtajien suosioon, ja häntä aletaan siellä myöskin kouluttamaan thai-bokseriksi sitten. Se on eräänlainen thai-boksin koulu, se koko saari. No, aikoja vähän pieniä aikoja myöhemmin Lord Edgar Dobbs näkee sitten tämän Dubois itse ottelemassa, ja sitten ottelun jälkeen he alkavat keskustelemaan, että Tiibetissä järjestetään semmoinen turnaus, mihin Dubois haluaa sitten osallistua. Ja hän sitten lyöttäytyy tämän Dobbsin matkaan. Muuten sitä Lord Edgar Dobbsia esittää semmoinen herra kuin Roger Moore. Elokuvaa voisi jakaa helposti kolmeen osaan. Ja niistä olisi voinut tehdä kolme ihan täysin erillistä elokuvaa. Mä tykkäsin tosi paljon siitä alkuosuudesta, koska se oli oikeasti jonkinnäköinen veijaritarina. Ja mulla oli silleen näin, mulla on jäänyt vähän semmoinen kuva, että Van Damme olisi halunnut varmasti tehdä pelkästään veijarielokuvan tästä. Mutta varmasti ovat rahat olleet tiukassa, joten studio on tullut väliin ja väkisin varmasti tunkenut tämän turnausosuuden tänne. Jos nyt itse rehellisiä ollaan, niin mä olisin halunnut ihan oikeasti kaksi erillistä elokuvaa tästä. Mä olisin halunnut veijaritarinan nähdä, mikä on Van Dammen käsitys siitä, koska alku oli ainakin hienosti kuvattu, se oli hienosti lavastettu, se oli mun mielestä jopa aika mielenkiintoinen tarina. Ja se päättyi siihen, mun mielestä se alku osuu siihen, kunnes se myytiin sinne Taimaahan, sinne saarelle orjaksi. Ja sen jälkeen alkaa se niin sanotusti johdatus siihen, että mennään sinne turnaukseen. Ja se on niin väkisin väännetty, että mulle ei niinku enää, mä en tiedä, jos sulla on, sanotaan näin. Sulla on kaksi erillistä leffaa, jotka käsittelee täysin kahta eri aihetta. Toinen on niin kuin tappeluturnaus ja toinen on semmoinen veijarimainen komedia. Ja sitten sun pitäisi ne jotenkin sitoa yhteen. Ja se välitarina, joka ne sitoo yhteen, niin se on se ratkaisevin osuus tässä ja se on täysin epäonnistunut. Joten elokuva on silloin, tää on ihan helvetimoinen sekametelisoppa, jossa niinku ei ole loppujen lopuksi päätä eikä häntää. No mitäs Damme? Damme oli, se veijaritarinan Damme oli mun mielestä loistava. Hän näytteli tosi hyvin siinä. Mut sitten kun se turnausosuus tuli, niin mun mielestä niinku se turnausosuus ei sovi vaan tähän elokuvaan pätkääkään. Ja toimintakohtaukset, no ei ne siis, turnausosuus oli tosi hienosti tehty,
Siis siinä oli hienoja tappelukohtauksia, mutta kuten mä oon tässä jo aikaisemmin maininnut, niin tämä turnaus, mun mielestä tämä koko turnaus, mikä kestää jumalauta yksi kolmasosa tästä elokuvasta, niin se ei kuulu tähän elokuvaan ollenkaan. Se on täysin jotenkin, se tulee vaan se turnaus, sitä itse matkaa sinnekin, sinne turnaukseen, niin on todella vähän, vaan se alkaa vaan yhtäkkiä, että ne onkin siellä Tiibetissä. Ja sit alkaa se turnaus. Sitten no ne ottelijat siellä turnauksessa, ne oli oikeesti ihan, ne oli kato eri maan osista, oli Afrikasta, oli Aasiasta, oli Taimaasta, oli Jenkkilästä. Jenkkilästä oli semmonen jätkä kun Maxie Devine, jota esitti James Remar. No, siitä tulee vähän semmoista sivujuonta, joten mä en, kuten mä oon sanonut, mä en spoilaa kauheasti, vaan mä haluan, että te itse katsotte tämän leffan. Niin, siis näyttelijöistä. Ketäs muita näyttelijöitä tässä oli? Kuten mä jo mainitsin, tässä oli Roger Moore. Ja todella pitkän tauon jälkeen tullut elokuva ja olisi ihan mielenkiintoista tietää, että millä tavalla hänet on houkutettu tähän leffaan. Varmasti raha on ollut yksi motivaatio, mutta joku muu syy tällä täytyy myöskin olla. Ja sitten tietenkin tässä on James Remar. Jos ette tiedä, kuka on James Remar, niin hän on muun muassa näyttelee yhtä Warriorsia Warriors-leffassa, jonka on ohjannut Walter Hill. Ja hän aika legendaukko kanssa alkaa olemaan tänä päivänä. Helvetin karismaattinen jätkä. Mutta kuten sanoin, tämä on semmoinen sekametelisoppa, jota ei edes Roger Moore eikä James Remar pysty millään tavalla pelastamaan. Vittu mua vituttaa se, että miksei tää veijaritarina voitu vielä loppuun. Miksi studio tuli väliin? Mä oon ihan varma meinaan, että studio on tullut väliin ja sanonut, että sä teet turnauselokuvan, että tää tekee varmasti voittoa. Ja sitten semmonen veijaritarina sekoitettuna tommoseen, niin ei saatana, että niinku, tämä leffa oli oikeasti väkivaltainen, ei tämä ihan lapsilla ole suunnattu, mutta ja tässä oli semmoinen kuitenkin semmoinen hyvä draaman kaari lähti liikkeelle, mutta sitten se vaan losahti suoraan päin näköön sen jälkeen, kun Damme myytiin orjaksi sinne taimaalaiselle saarelle. Niin sen jälkeen se leffa vaihtoi niin paljon luonnetta, että mä väitän, tai en väitä, vaan vittu ihan kahta eri elokuvaa seurataan sen jälkeen. No, tähtiähän tälle pitäisi antaa, joten mä annan tähtiä tälle. Kaksi kappaletta. Olisin voinut antaa vähemmänkin, koska tää oli niin vitun sekava ja tää oli niin typerä siis sen takia just, että kun tähän on vaan laitettu kaksi leppaa silleen niin kuin, ja jollain ohkaisella langalla yritetty sitoa ne yhteen. Että enempää ei voi antaa kuin kaksi tähteä. No niin, se mitä sinä teet, jos ei sulla kerran ole YouTube-kanavaa Videospacelle, niin sitten käy tilaamassa sen. Tai sitten Facebookiin Videospace-kanava ja peukuta sitä. Siellä on alaosasto nimeltä Videosäkki, niin sieltä löytyy kaikki videomateriaali, mitä Videospace on tuottanut. Kiitos teille, että jaksatte loppuun asti. Me nähdään hyvin pian.